Ajanvaraus Jyväskylän terveyskeskus. No Hietasen Sabrin tässä moikka. Mä haluaisin varata ajan lääkäriin. Selvä. Kerrotko vähän minkälaista varten? Joo, mä kävin lenkillä viime viikolla ja yhtäkkiä mun polvesta kuului naps ja sen jälkeen se turpos, eikä se enää taitu eikä suoristu ja mun on tosi vaikea kävellä. Okei. Elikkä polvi on turvonnut, eikä taitu, eikä suoristu. Onko siinä polvessa kipua? Joo, no tosi vähän. Enimmäkseen haittaa se, että se ei liiku kunnolla. Okei. No huomenna olisi vapaita aikoja kello 8.15, kello 10.30 ja kello 13.45. Okei, no mä oon töissä aamulla, niin mä voisin ottaa sen 13.45 ajan. Selvä. Ja sanotko vielä sun henkilötunnuksen? 0304 96 789V. Joo, kiitos. Ja mikä sun nimi oli? Hietanen Sabrin. No niin, eli sulle on nyt varattuna aika huomiselle 25. lokakuuta kello 13.45. Okei, no niin. Kiitos paljon sulle. Moi moi! Kiitti, moi moi! If you want to learn the Finnish that we actually use in real life, you need to sign up in my courses. But be fast, because registrations are closing this Sunday. Click the link in my bio and see you inside.